jengiin mukaan. Ei vissi tullutkaan kukaan. Kaikilla oli jotain, ei voinut mitään lupaa. Ensin alustelin ja sit valittelin. Maanittelin, harmittelin, maanittelin, harmittelin. Eka soitin Raimolle, se ois tullut mut ku olikin. Just mennyt lupaamaan vaimolle, et yrittää vähentää mukaan yhteydenpitoa. Eikä muutenkaan tähän projektiin voinut itteensä sitoa. Seuraavana kontaktin kohteena oli S. Se väitti, että on liian kiirus työelämässä. No he. Joo, ja sama sano petos, oli duuni ja ehkä opiskelemaankin menos. Lääkäri käski, pitää sormeenkin levos, oli nuhaa, eikä muutenkaan oikein nyt vedos. No mut jos, vaik yrittäis kooda edulle, mut yhdistettiin vahingossa jollekin vanhalle rokkijehulle. Se ois lähtenyt messiin, sanoin et soitan takasin, kenellehän seuraavaks kutsua jakasin. Voihan perkalle, sometin lerhalle, se ei voinut tulla, oli maito jäänyt hellalle. Muut memmyt olari ei halunnut, Rotamasta oli hajonnut ja torsi on nytkin kadonnut. Tokihan hän muuten olis ollut mukana, rautaperseillä oli kuulemma just liian pahat pukamat. Muutenkin oli just lähes heittää Friba Golfi, ymmärrettävää, että nykyään jengillä on vaan liikaa hommi. Mites BJD? No sekin meni persille, oli menos naimisiin, sen verran sai selville. Siinähän se olis, ja pahus viekö konis, joutu timsi kesken jättää, oli häikkää mikrofonis. Jonti ja Shakankaan myös palaveri yritin, ne oli varannut itselleen just kalapedikyyrinkin. Keijo ja Nubika ei istu biisin muottiin, yhteys aluotiin, se muutti muka ruottiin. Kysyin tee murhaa, se oli viemäs vällyy pesulaa. Ei kerennyt millään tulla heittämme siihen tulaa. Mister Olaviki oli viemäs kissaa lekuriin, aprikoi sekunin, totesi et jepulis. Kupeni osallistujista pikkuhiljaa lista, Koposellakin oli kumipuhki fillarista. Lopulta ainoa paikalla mun lisäksi oli tuomio, se ei suostunut ku laulaa, koska on vitu luopio. Luopio, luopio, luopio. Tää piti olla posse biisi, mut kukaan ei tullutkaan.